Hyvät kuulijat, jos pelkäätte A. rakkautta tai B. ydinräjähdyksiä, voitte nyt sulkea vastaanottimenne ja jättää minut. Moi, hei, tervetuloa kotiin. Tässä taitaakin olla meidän uusi oppilas Miranda. Voitko tehdä mulle palveluksen? Näyttele mun ystävää. Hyvät kuulijat, jos toinen antaa avaimen, ota se. Jos toinen näyttää haavansa, paina omasi sitä vasten. Mä vaan haluaisin johonkin pois. Johonkin tosi kauas. Kaikki kaverit muuttaa täältä pikkuhiljaa pois. Mä oon täällä. Et sä oot tänne jäämässä. Millaista elämää sä haluaisit elää? Miltä susta tuntuu, kun sä roikotat sun päätä ikkunasta? Miltä tää susta tuntuu? Mä pidän huolen susta. Niin pidät.